Kiitos, arvoisa puhemies! Lakivaliokunta on tässä jo kiireen keskellä ehtinyt käsitellä hallituksen esityksen tuomioistuinlain muuttamiseksi, koska sinne oli tuossa ruuhkassa, mikä meillä oli ennen vaaleja, jäänyt tekninen virhe. Lakia muutettiin siten, että kun 1.10. kuluvaa vuotta tulee voimaan laki, että lähestymiskiellon hakijalta ei peritä oikeudenkäyntimaksua silloin, kun hakemus hylätään tai asia jää sillensä. Ja tässä virheelliseen muotoon jääneessä asiassa nämä teknisluontoiset virheet jäivät hyväksyttyyn ja vahvistettuun tuomioistuinmaksulakiin. Valiokunta ei kuullut asiassa kuin oikeusministeriötä, koska tässä asiassa ei ollut epäselvyyttä. Tämä oli ollut alun perinkin näin tarkoitus, mutta muutosten vuoksi tämä oli jäänyt huomioimatta. Ja lakivaliokunta puoltaa tähän hallituksen esitykseen sisältyvän lakiehdotuksen hyväksymistä muuttamattomana. Ja päätösehdotus on, että eduskunta hyväksyy muuttamattomana hallituksen esityksen 3/2023 sisältyvän lakiehdotuksen. Ja tämä mietintö oli yksimielinen, emme äänestäneet tästä. Puhujalistaan edustaja Tynkkynen, Sebastian. Arvoisa herra puhemies!